Hyvää sunnuntaipäivää ja rauhaa. Toivotan teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi tänään tänne ja myöskin kaikki teidät, jotka myöhemmin YouTubesta katsotte tätä lähetystä. Tänään meillä on puhumassa Annukka Suompää ja sitten Pakistanista tuo terveiset Toma Flyktik. Yhteislauluja säästää Soile Salminen ja Johannes Holmi toimii esilaulajana. Kari Matikka on äänentoistossa ja Jouni Koskinen toimii kuvaajana. Pyhis lapsille alkaa tuossa Annukan puheen alkaessa ja siellä on Sanna-Mari Röntynen opettamassa pyhiksessä. Ja nyt me hiljennytään tässä aluksi rukoukseen. Ja tässä voin kertoa, että Anneli Savolainen on nyt Israelissa ja on vienyt terveiset meidän ystäväseurakuntaan. Ja hyvin hänen matkansa on siellä sujunut. Mutta hiljennytään rukoukseen. Isä Jeesuksen nimessä. Kiitos tästä hetkestä, kun saamme olla yhdessä koolla Jeesuksen nimessä. Kiitämme, että annoit rakkaan poikasi kuolemaan ristillä meidän puolestamme. Kiitos, että hänen kauttaan saamme omistaa vapauden ja taivaskelpoisuuden. Siunaa ja varusta näitä, jotka tänään palvelevat. Auta meitä kuulijoita olemaan avoimina sinun opetuksellesi ja puheellesi juuri meille. Siunaa lapset pyhiksessä ja kaikki, jotka myöhemmin katselevat tätä lähetystä. Ja pyydämme edelleen Annelin matkalle siunausta ja varjelusta. Aamen. Laulamme yhdessä hengellisestä laulukirjasta numero 216. Maailman ääriin vie sanoma kallis. Ja laulun jälkeen Toma Flyktik tulee tuomaan terveiset Pakistanin lähetysmatkaltaan. Voi auttaa.
ja synneistä nosta elämän uuden, hän suo armossaan. Maailman äärin vie sanoma taivaan, pilvissä kohta jopa suuna soi. Jeesus saapui kirkkaudessaan, taivaaseen noutaa hän omansa oi. Uudestaan kerro tämä ihmeinen viesti, vie yli merten, vie äärihin. Synneistä nostaa elämän uuden, hän suo armossaan. No niin, rauhan tervehdys minun puolestani. Tuossa tuli selville, että mun nimi on Flyktig Tomo ja olin tuossa muutama viikko takaisin 13 päivän matkalla Pakistanissa ja siitä nyt vähän yleisesti ottaen ensinnäkin siitä Pakistanin työstä ajattelin tässä pikkusen kertoa ja kerron siitä viime reissusta. Siellä tapahtui nimittäin aika merkittäviä muutoksia meidän työmuotoon. Mutta se, että vuonna 2019 on alkanut yhteistyö sinne Pakistaniin, olin siellä silloin ensimmäisen kerran. Kiersin sikäläisen evankelistan kanssa pari viikkoa moottoripyörän kanssa siellä Pakistanin liikenteessä. Ja sanotaan näin, että en ole eläessäni pelännyt niin paljon. Mutta sanotaan tälleen, että semmoisena, jos ajattelee, että menet Helsingin keskustaan siinä vaiheessa, kun siellä on ruuhka, menet moottoripyörän kanssa ajamaan 70 sinne ydinkeskustaan, niin se ehkä tuo sitä fiilistä vähän, niin miltä se tuntuu. Paikallista kulttuuria, mutta silloin sain paljon käydä pienissä seurakunnissa julistamassa evankeliumia. Ihmisiä tuli jonkun verran uskoa. Ehkä semmoinen, mikä avasi itselle sen, että tämä on niin kuin, ehkä nyt mua varten tämä juttu, on se, että siellä oli no varmaan vajaa vuoden, puolen vuoden ikäinen vauva, minkä puolesta rukoilin, niin Jumala paransi sydänpihan. Ja se osoitti itselle, että tämä on mun paikka, että tänne Jumala haluaa mut ihan varmaan ja nosti omaa itsetuntoa sen suhteen, että mä haluan tänne. Ja toinen kerta, kun mä menin sinne Pakistaniin, tapahtui niin, että Hamid Raasa-nimisen pastorin vaimo otti Facebookissa minuun yhteyttä. Ja ensimmäisellä kerralla mä poistin sen, koska sieltä tulee tosi paljon kaikkia kaveripyyntöjä ja sitten ne pyytää rahaa. Ja poistin sen, mä ajattelin, että ei se ole joku häirikkö. Mutta se oli sen verran sitkeä, että se pisti uudestaan sitä viestiä. Mä ajattelin hetkinen, että nyt tässä on joku juttu, kun se pistää uudestaan, että se ei välttämättä ehkä olekaan ihan pelkästään häirikkö. Ja mä vastasin sille ja hän esitteli itsensä ja sanoi, että hänen miehensä on pastorina toimii ja Jumala pyysi hänen ottaa minun yhteyttä. Että hän ei tiedä, ketä sä olet, mutta hän rukouksessa sai sun nimen ja näin. Mä ajattelin, että nyt kuulostaa niin erikoiselta. Mä ajattelin, että ei mitään. Mä juttelen, hän sanoi, että hänen miehensä soittaa mulle illalla. Ja mä sanoin, että Hamid soitti ja oli pikkuisen närkästyneen oloinen, että mikä juttu nää nyt on, että mikä suomalainen mies sä oikein olet, että mikä homma. Ja
Selitin tilanteen, että hänen vaimonsa oli ottanut minun yhteyttä, en minä, sinne päin. Ja rukoiltiin siinä, ja tästä lähti meidän yhteistyö. Toisen kerran, kun mä menin Pakistaniin käymään, en oikeastaan tiennyt, mitä odottaa. Hamid oli paljon puhunut, että hän järjestää isoja tilaisuuksia ja käydään paljon seurakunnissa ja niin poispäin. Ja näin hän totisesti teki. Meillä on keskimäärin neljä tilaisuutta joka päivä, kun me oltiin siellä. Sanotaan näin, että oli melko uuvuttava reissu. Saatiin sen reissun aikana julistaa 40 000 ihmisellä evankeliumia. Meidän päätilaisuus oli 25 000 ihmistä, suurin piirtein. 20 ja 25 000. Iso määrä ihmisiä. Ja tämä innosti itseä lisää. Mä ajattelin, että okei, että Jumala toimii tämä nyt näin voimakkaasti. Mä ajattelin, aivan mahtavaa. Jäätiin tämän reissun aikana. Mä tämän toisen reissun tein semmoisen evankelistan kuin Arto Boa, jos jollekin sanoo, niin hänen kanssaan tehtiin toinen reissu. Ja tehtiin myös tämä kolmas reissu Arton kanssa ja niin poispäin. Mä olin lähdössä tuonne kolmanteen reissuun aika lailla samoilla aatteilla kuin tuo toiseen reissuun. Mä ajattelin, että oltiin puhuttu jo Hamidin ja hänen veljensä Hanukin kanssa niin kuin tavallaan sitä, että mitä me järjestetään siellä ja näin. Muutamaa isompaa tilaisuutta ne oli järjestämässä siellä. Mutta sitten se oli muutama viikko ennen sitä, telkkarissa tuli uutisia siitä ja Hamid kertoi uutisia sieltä, että siellä on niin kuin tosi pahat ne tulvat siellä Pakistanissa. Ja mä ajattelin, että okei, että niin kuin mietin itse sitten, että kun uutisissa oli siitä, että sieltä on iso määrä Pakistanin niin kuin maa-alasta on veden alla. Mä ajattelin, että no katsotaan, täytyy kysyä Hamidilta, että kuinka paljon meidän media niin kuin liioittelee sitä tilannetta. Mutta totuus on se, että meidän media itse asiassa vähätteli sitä tilannetta. Pakistanista oli yli puolet siitä mantereesta, kun maasta oli veden alla. Ja siis korkeimmillaan me käytiin niillä reuna-alueilla, niin siellä oli pikkusen yli polveen saakka ihan niin kuin silmän kantamattomista vettä. Siellä oli ihmisten talot huuhtoutunut sinne niin kuin tulvan mukana. Ja tosi paljon ne oli tehnyt sinne tien viereen hätämajoituksiin, missä ihmiset asusteli ja niin poispäin. Tämä oli se näkymä, minkä mä näen siellä. Mutta mä ajattelin, että me mennään julistamaan sen evankeliumiin. Ja sehän on totta kai se, että jos me autetaan niitä tulvasta kärsiviä, se pelastaa huomiseen, mutta evankeliumi pelastaa aikuisuuteen. Tämä on totta kai se näkökulma. Mutta Jumala puhui mulle pikkusen ennen sitä, että mun pitää ne rahat, mitä mun on tarkoitus niihin tilaisuuksiin laittaa, niin ne mä laitan siihen, että me autetaan niitä ihmisiä siellä hädässä. Ja mä ajattelin, että näin mennään ja sitten niin paikallisiin seurakuntiin autetaan. Ja siinä vaiheessa, kun me oltiin sen paikan päällä menossa auttamaan niitä, niin pysähdyttiin siinä semmoisen valtion rakentaman niin kuin semmoisen teltta-alueen viereen. Ja rukoiltiin siinä ja Anuk sanoi, että hän kokee, että meidän täytyy auttaa näitä ihmisiä, että se apu täytyy antaa näille. Ja siinä sitten oli muutama nuorempi evankelista sanonut, minkä takia me niitä autetaan, no muslimeita. Niin Anuk totesi siinä vaiheessa, just sen takia. Ja ne kyseli tosi tarkkaan se, että ketä me ollaan, mistä me ollaan. Ja ne kertoi, että me ollaan kristittyä, että me halutaan. Vietiin heille vettä ja riisiä ja ruokaa ja näin päin pois. Ja tavallaan se, että siinä he näkee sen, että me autetaan siitä huolimatta,
heidän taustoistaan huolimatta. Me ei katsota sitä, että me autettaisiin ainoastaan kristittyjä. Vaan tavallaan se, että se apu, mitä me annetaan, niin se menee hädässä oleville. Me ei katsota sitä, että mistä uskontokunnasta ketäkin on. Se oli oikeastaan niin kuin itselle iso kokemus siitä, että siellä niin kuin tavallaan kristityt toimii niin kuin tosi avoimesti. Tosi avoimesti, että jotenkin tavallaan se ajatus siitä, että Suomessa monasti me mietitään sitä, että ollaanko me helluntaalaisia vai ollaanko me vapaakirkkolaisia vai luterilaisia tai jotain muuta vastaavaa. Siellä niille ei ole varaa edes katsoa sitä, että onko ne muslimeita, kenä ne ottaa. Koska ne on siellä muslimeiden keskellä. Ja näin. Se oli ehkä iso juttu itselle nähdä se, että niin kuin oikeasti ne tekee sitä työtä siellä toistensa eteen. Tästä lähti semmoinen niin kuin ajatus itsellä ja Jumala puhui sitten myöhempää sen reissun aikana. Eli meidän tarkoitus on aloittaa meidän yhdistyksen kautta tekemään seurakunnan istutustyötä ja auttamaan siis käytännössä me ei sitä istutustyötä ei tehdä, vaan tavallaan me autetaan paikallista seurakuntaa tekemään sitä istutustyötä. Se on tuon Hamid Raasan näky. Ja Hamid Raasan on alaisuudessaan tällä hetkellä, ensimmäisen kerran kun me mentiin sinne, silloin oli 77 seurakuntaa. Kaksi seurakuntaa liittyi silloin Hamidin siihen kirkkokuntaan, silloin kun me oltiin siellä. Nyt kun me mentiin sinne viime kerralla, sanoin, että hänellä on 74 seurakuntaa. Mä kysyin Hamidilta, mitä on tapahtunut, miksi hänellä on niinku vähentynyt seurakunnat. Sanoi, että ei, heidän seurakunnat ei ole vähentynyt, vaan ne on noussut seisomaan. Eli sen tarkoitus on se, että se perustaa pieniä seurakuntia ympäri Pakistania ja siinä vaiheessa, kun ne pystyy seisomaan itse ne seurakunnat, eli tavallaan ne toimii, niin siinä vaiheessa ne erotetaan siitä emoseurakunnasta. Ja ne alkaa tekemään sitä samaa työtä, mitä se emoseurakunta tekee, eli perustaa pieniä seurakuntia. Eli tätä kautta se leviää se seurakunta siellä koko ajan eteenpäin. Ja nyt on, niin kuin, ajatus on se, että me aletaan Hanukin kanssa tekemään yhteistyötä, eli Hamidin veljen kanssa. Hanukil on Lahoren keskustassa seurakunta. Silloin itse alaisuudessa tällä hetkellä, en nyt muista määrää, mutta 5-6 seurakuntaa, ei montaa. Sen omakin seurakunta ei ole ihan hirveän iso, niin tavallaan siitä huolimatta ne tukee jo pieniä seurakuntia kasvamaan. Ja tavallaan tämä on se työ, missä me tullaan auttamaan. Me tullaan menee sinne seurakuntiin, opettamaan seurakuntia ja tukemaan niitä seurakuntia sen mukaan taloudellisesti, mitä pystytään, ja tavallaan se, että me saataisiin se kasvu siellä tapahtumaan, ne pääsis kasvamaan siellä. Ja tämä on se niin kuin meidän näky sen asian puolesta tällä hetkellä. Ja kaikki tämä on mahdollista, totta kai ensisijaisesti Jumalan armosta, mutta tiedättekö, ystävät, toi kolmas reissu, kun mä olin siellä, niin aivan huikee Pyhä Hengen läsnäolo. Ihmisiä parantui tosi paljon, ihmisiä täyttyi Pyhällä Hengellä, ihmisiä tuli uskoa. Siis sen koko reissun aikana, mä en laske uskoa tulleita, mutta väitän siitä huolimatta, että puhutaan muutamasta sadasta ihmisestä, ketä siellä tulee uskoa. Mutta miksi näin tapahtuu? Totta kai Jumala mahdollistaa kaiken, mutta se, että meillä on aivan huikea esirukoilijarinki ollut asian puolesta. Ja se on tuntunut sen reissulla. Että se, että ilman esirukoilijoita noin reissulle on aivan turha lähteä. Ei me siellä yksin mitään pystytä tekemään. Näin se vaan niin kuin menee. Eli sydämestäni kiitän jokaista esirukoilijaa,
sydämestäni kiitän sitä taloudellista tukea, mitä me ollaan saatu. Ja tullaan järjestämään mahdollisuuksien mukaan, ihan jos niikseen on niin Pakistan ilta, missä mä näytän muutaman videopätkän siitä, mitä siellä on oikeasti tapahtunut. Ja näette vähän kuvien kanssa sitä, mutta katsotaan niitä myöhempään. Mutta kiitän nöyrästi teidän rukouksista ja jatketaan rukousta Pakistanin puolesta. Siellä on edelleen tilanteet aika kriittisiä monilla alueilla. Uudelleen rakentamista sun muuta tulvien jälkeen. Yes. Amen. Kiitos, Toma. Hienoa, että Jumala on avannut sulle oven tällaiseen työhön ja toivotetaan edelleen siunausta ja johdatusta eteenpäin. Nyt me laulamme yhdessä. Jälleen otetaan numero 349, Kunnon turva Jumalassa. Ja tämän laulun aikana keräämme vapaaehtoisen rahalahjan seurakunnan toimintaa varten. Ja laulun jälkeen tulee puhumaan Annukka Suonpää, siunausta sinulle ja johda myöskin päätösrukouksen. Herra ohjaa parhaaksemme.
Viimeksi puhuin aiheesta Jumala on hyvä. Ja sen puheen jälkeen tuo meidän kameramies tuli luokseni ja sanoi, että miksi me ei voitaisi toivottaa aina toisillemme, kun toivotetaan rauhaa, niin toivotettaisikin aina, Jumala on hyvä. Ja hän muuten huusi aamenta jälleen tuolla kameran takana, että edelleen ilmeisesti on samaa mieltä. Ja tuossa Toman terveisten jälkeen, niin mulle tuli semmoinen ajatus, että todella Jumala on hyvä. Mä oon rukoillut, että anna lisää lähetystyöntekijöitä ja lähetysnäkyä tähän seurakuntaan. Ja Jumala on hyvä! Sitä on tullut. Amen. Tuon terveisiä. Paavalikin muuten toi aina hienoilta lähetysmatkoilta. Mä en ehkä nyt niin kaukaa tuo, kun Paavali aikanaan aina toi, mutta tuon terveisiä tuolta meidän helluntaiseurakuntien työntekijöiden, pastoreiden, vastuunkantajien päiviltä. Syyspäivät nimeä se kantaa. Oltiin torstaista lauantaihin, eli eilen iltapäivällä sitten ajeltiin kotiin, oltiin siellä mukana täältäkin pienellä joukolla. Ja siellä oli teemana uskallamme yhdessä. Siellä oli todella Jumalan läsnäolo ja sellainen oikein usko lisääntyy. Ja haluan oikein sinullekin, joka tänään täällä Harjavallassa teet työtä, uskalletaan yhdessä, koska Jumala pitää lupauksensa. Ja kaikki se voima, mikä oli aikanaan, kun luetaan Raamatusta niille ihmisille, on sinussa, kun Jeesus on sinussa. Puhun tänään siis aiheesta, Jumala pitää lupauksensa. Raamatun sankarit rakensivat elämänsä Jumalan lupausten varaan. Joukko oli hyvin värikäs. Siellä oli palvelijoita, hallitsijoita, opettajia, lääkäreitä, naisia, miehiä, oli lapsia, oli avioituneita, oli yksin eläviä. He oli erilaisia, mutta heitä kaikkia yhdisti yksi asia. Jumalan lupaukset. Koska Jumala oli antanut lupauksen, Noa uskoi sateeseen ennen kuin sanaa sade oli edes keksitty. Abraham lähti hyvästä kodista kohti maata, mitä hän ei ollut koskaan nähnyt. Koska Jumala oli lupauksen antaja, Joosua johdatti 2 miljoonaa israelilaista vihollisen maalle, kukisti kaupunkeja ja valtakuntia. David kaatoi Israelin armeijaa uhmanneen jättiläisin Jumalan lupauksiin luottaen. Sinunkin elämäsi jättiläinen on vain pieni suupala Jumalalle. Jumalalla on kaikki valta sunkin elämässä ja mun elämässä. Pietari nousi uuteen elämään petettyään mestarinsa ja Paavali sai armon, jonka puolesta hän oli valmis antamaan henkensä. Raamatussa Jumalan lupauksia on laskettu olevan 7487. En ole itse laskenut, mutta näin jotkut sanoo. Hebrealaiskirja luku 10 ja 23. Pysykäämme horjumatta toivon tunnustuksessa, sillä lupauksen antaja on uskollinen. Oletko koskaan tehnyt lupausta tai onko sulle luvattu jotain? Uskon, että vastaamme molempiin kyllä. Monesti lupaus koskee tulevaisuuteen sijoittuvia asioita, joiden toteutumisesta lupaaja antaa varmuuden jo etukäteen. Raamatussa käytetään sanaa lupaus yleisessä merkityksessä, kun joku lupaa jollekin jotakin. Ja tämän lisäksi sanaa voi käyttää rajatummin viittaamassa lupauksiin, jotka Jumala antoi Abrahamille, joka otti Jumalan lupauksen uskolla vastaan. Ja kreikkalainen sana diatheke merkitsee lupausta ja liittoa. Se testamentti, jonka Jumala antoi Abrahamille sisälsi Jumalan armon ja siunauksen lupauksen. Ja syntiin lankeemuksen jälkeen välittömästi Raamatussa Jumala antoi lupauksen tulevasta pelastajasta.
Ja tämä lupaus sai sitten jatkoa, kun Jumala lupasi Abrahamille jälkeläisen siemenen, jonka kautta lankeemuksen kautta tullut kirous kumoutuisi. Tässä jälkeläisessä kaikki maailman kansat saisivat siunauksen. Vau, mekin ollaan siinä. Ensimmäinen Mooseksen kirja 12. luku, 3 ensimmäistä jaetta. Ensimmäinen Mooseksen kirja 12. luku, jakeesta 1. Herra sanoi Abramille, lähde maastasi, suvustasi ja isäsi kodista, siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. Minä teen sinusta suuren kansan, siunaan sinua ja teen nimesi suureksi. Ja sinä tulet olemaan siunauksena. Minä siunaan ne, jotka siunaavat sinua, ja kiroan sen, joka kiroaa sinua, ja sinussa tulevat siunatuksi kaikki maailman sukukunnat. Ja Uudessa testamentissa sitten Paavali opettaa, että Abrahamin lupaukset on täyttyneet Jeesuksessa Kristuksessa. Ajattele, me oltaisiin voitu laittaa oma nimemme tuohon paikalle. Tulet olemaan siunauksena. Ootko tullut tänään tänne kokouksen ajatellen, että sinä tulet olemaan siunauksena? Kun sä lähdet työpaikalle, ajatteletko, minä tulen olemaan siunauksena? Koska Jeesus on minussa. Aattele. Uudessa testamentissa tosiaan Jeesuksessa Kristuksessa on täyttyneet nämä lupaukset. Ja luetaan roomalaiskirjeen 4. luvusta 2 jaetta. Eli roomalaiskirje luku 4. Jakeet 13 ja 16. Sitä lupausta, että Abraham oli perivä maailman, ei annettu hänelle eikä hänen siemenelleen lain noudattamisen perusteella, vaan uskon vanhurskauden kautta. Sen tähden vanhurskaus on uskosta, että se olisi armosta. Näin lupaus pysyy lujana kaikelle siemenelle, ei ainoastaan sille, joka perustuu lakiin, vaan myös sille, jolla on Abrahamin usko. Hän on meidän kaikkien isä. Ja niin kuin tiedämme, tämä vanhurskaus tarkoittaa, että meidät on julistettu syyttömäksi Jeesuksen ristintyön tähden. Ja mä haluan nyt tässä puheessani nostaa esille seuraavat kysymykset, jotka mulle nousi, kun jotenkin mun sydämessä soi tämä aihe tähän tilaisuuteen liittyen. Ja nämä kysymykset on tällaiset. Mitä Jumala lupaa ilmaiseksi? Mitä Jumala lupaa niille, jotka on kestäviä ja voittavat? Miten Jumala lupaa pitää huolta meistä? Ja epäilivätkö Raamatun ihmiset Jumalan lupauksia? Ensimmäiseksi pohditaan, mitä Jumala lupaa ilmaiseksi? Jumalahan lupaa meille ilmaiseksi armon. Ja tiedättekö, se on voimassa silloinkin, kun ollaan oltu kymmeniä vuosia uskossa. Ei vain sillä hetkellä, kun annetaan elämä Jeesuksen käsiin, luovutetaan se hänelle. Se on voimassa tänäänkin sun elämässä, jos et muistanut. Ja tämähän lupaa meille, kun hän antoi tosiaan oman poikansa Jeesuksen Kristuksen kuolemaan ristillä minun ja sinun edestä. Ja meidän ei siis tarvi enää kärsiä pahojen tekojemme tähden. Jeesus Kristus kantoi meidän syntikuormamme ristillä. Totta kai me joudumme kantamaan kipua, joka johtuu syntiin lankeemuksesta, mutta emme sillä tavalla, että meidän ei tarvi niitä jotenkin sovitella. Me ei voida tehdä mitään siis ansaitaksemme armoa. Meidän tehtävämme on ottaa vastaan se lahjana. Joskus näen ihmisiä, jotka ei meinaa osata ottaa vastaan lahjaa. Toivottavasti sinä osaat ottaa vastaan tänään armon. Jesajan kirja luku 1 ja 18. Jesajan kirja luku 1 ja 18. Tulkaa, käykäämme oikeutta keskenämme, sanoo Herra. Vaikka teidän syntinne ovat verenpunaiset, ne tulevat lumivalkeiksi. Vaikka ne ovat purppuran väriset, ne tulevat villan valkoisiksi. Verenpunainen ja purppura oli kestävimpiä kankaan värjäyksessä käytettyjä värejä. Ja näistä väreistä tullutta tahraa oli käytännöllisesti katsoen mahdoton puhdistaa vaatteesta. Ja
Uskoisin, että tällä viitataan, että synnin tahra näyttää tosi pysyvältä. Ehkä joku kahle sun elämässä tuntuu tänään mahdottomalta. Joku riippuvuus tuntuu, että tästä ei voi mitenkään päästä. Mutta mä uskon, että tässäkin halutaan oikein niin kuin rohkaista sua, että Jeesuksen veri pystyy puhdistamaan ihan minkä vaan, vapauttamaan ihan mistä vaan sinut. Kaikesta vääryydestä Jeesuksen veri pystyy puhdistamaan meidät. Ja poistamaan sen pinttyneimmänkin, sen syvimmänkin lian tahran kahleen. Mä oon niin paljon näiden, mä voin ensi vuonna sanoa 50 vuoden aikana, mitä olen elänyt, käytän vähän etulyöntiasemaa, hän sanoo nähnyt. Olen nähnyt omassa elämässä, olen nähnyt mun perheen elämässä viimeisenkin vuoden aikana. Olen nähnyt niiden ihmisten elämässä, joita, no auta voi olla ylhäältä päin, mutta joiden rinnalla on saanut olla hetken matkaa. Jumalalle ei ole mikään mahdotonta. Ja mä haluan oikein, että sä, joka tänään mietit, sun elämässä on joku synti ollut niin pinttynyt ja sä oot miettinyt, että sä et ikinä saa sitä anteeksi Jeesukselta. Sä et ikinä tuu täysvaltaiseksi tähän seurakuntaperheeseen tai jos katsot YouTubessa, niin siihen hengelliseen kotiin, johon kuulut. Mä koen ihan sydämessä sanoa just sulle, että Jeesuksen veri riittää sinullekin. Sulla on lupa uskoa Raamattua silloin, kun sun tunteet sanoo ihan muuta. Samalla kun pyydät Jeesukselta syntejäsi anteeksi ja häntä sun elämän herraksi, tiedätkö mitä? Sä saat uuden isän. Saat olla yhtä suurta perhettä, jossa Jeesus on paitsi Herra, hän on myös ystävä ja veli. Mullakaan ei ole biologista siskoa ja mä joskus surin sitä, kun olisi niin kiva, että olisi se sisko. Mutta sitten mä tajusin, että mulla on ihan kymmeniä satoja siskoja täällä seurakuntaperheessä. Voi olla, että sulla on kipeä suhde sun biologisiin vanhempiin tai niitä ei olemassakaan tai sisaruksiin. Mutta Jeesus voi korvata sen monin tavoin seurakuntaperheen kautta. Ja se kristittyjen välinen yhteys on jotain aivan erityistä, jota saatiin tuossa, kun aluksi viittasin syyspäiviin, jossa olimme, niin saatiin siellä kokea myös. On mahtavaa yhteys toinen toistemme kanssa. Kiva, että just sinä istut tänään täällä. Ilman sinua tämä tilaisuus ei olisi tällainen. Johanneksen evankeliumi luku 1 ja 12. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi oikeuden tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimeensä. Mitä siis Jumala lupaa meille ilmaiseksi? Hän lupaa antaa meille synnit anteeksi ja uskon armosta. Sinulle, joka et tätä päätöstä ole tehnyt, mutta myös sinulle, joka on ollut vuosikymmeniä uskossa. Toiseksi pohditaan, mitä Jumala lupaa niille, jotka on kestäviä ja voittavat. Tämä aika, jossa me eletään, kun mä luen Raamattua, ei se silloinkaan nyt niin helppoa ollut. Mutta ei se nytkään ole helppoa. Ja mä tiedän sen, että sun elämä ei ole helppoa. Ei sun tarvista mulle kertoa. Mutta mitä Jumala lupaa sulle siitä huolimatta, että sun elämä on helppoa? Munkaan elämä ei ole aina helppoa. Jeesuksen opetuslapsina, siskoina ja velillä, meitä on kutsuttu käymään uskon hyvää taistelua tässä elämässä, jossa ei ole aina helppoa. Se on hyvä taistelu. Kuulit oikein. Se on hyvä taistelu, mutta todellakin se on taistelu. Jollei meillä ole selvää näkyä siitä, minkä edestä me taistellaan, me väsytään nopeasti meidän taistelussa. On rohkaisevaa ja silmiä oikein avaavaa, mä voisin sanoa oikein räväyttävää, lukea Raamatusta, minkä suuren palkinnon Jumala lupaa uskollisille palvelijoilleen. Jumala tietää sen, mitä ei ehkä kukaan ihminen näe. Ja luenkin toisesta Timoteus-kirjeestä luvusta 4 jakeet 7 ja 8. Toinen Timoteuskirje, luku 4, jakeesta 7. Olen kilpaillut hyvän kilpailun, juoksun päättänyt ja uskon säilyttänyt.
Tästä edes minulle on talletettuna vanhurskauden seppele, jonka Herra, oikeudenmukainen tuomari, antaa minulle sinä päivänä, eikä ainoastaan minulle, vaan myös kaikille, jotka rakastavat hänen ilmestymistään. Ja tätä Raamatun kohtaa ennen Paavali tuo esille isällisen rakkautensa Timoteusta kohtaan. Hän muistuttaa, mitä uskollisella Jumalan palvelijalla tulee olla. Ja Paavali muistuttaa Timoteusta kutsumuksestaan ja rohkaisee käyttämään lahjojaan rohkeasti. Kehottaa pysymään totuudessa, innostaa valmentamaan toisiakin osallistumaan palvelutehtäviin, näkemään vaivaa, olemaan valmis kohtaamaan kärsimystä sekä pitämään ajatuksensa fokus Kristuksessa. Siinä on voimaa, kun me pidetään se tähtäin Jeesuksessa Kristuksessa. Mä huomaan itse omassa elämässäni, että on hyvä aina välillä kysellä itseltä, kun palvelee seurakunnassa, että miksi mä teen tätä? Mikä on mun motiivini? Mä oon huomannut, että jos mä löydän sieltä taustalta rakkauden Jeesusta kohtaan ja lähimmäistä kohtaan, niin tiedätkö, että mä huomaan, että asiat vaan sujuu hienosti ja mä jaksan hyvin. Välillä väsyttää, mutta sillain perusjuttu on, että mä jaksan. Mutta jos mä jostain mistä muusta vaan niin kuin syystä teen tätä palveluhommaa, niin se ei jotenkin toimi niin hyvin. Ja jotenkin mä oon miettinyt tässä viimeisten vuosikymmenten, kuulitte oikein, viimeisten vuosikymmenten aikana, mä oon paljon miettinyt sitä, että oon saanut kannustaa kaikenkin ikäisiä, mutta myös noita nuoria uskoo Jeesukseen ja uskoon, että he on tosi niin kuin ainutlaatuisia. Kun moni ei niin kuin näe sitä arvoa ihmisenä Jumalan edessä. Ja on saanut niin kuin kannustaa ja näyttää, että hei, elämässä sullakin on tulevaisuus ja toivo. Yhdellekin tytölle, kun mä sanoin, että vau, tiedän mitä hienoa sun elämässä vielä tapahtuu, niin hän sanoi, että musta tulee semmoinen sosiaalipummi niin kuin äitikin on. Mä sanoin, ei tule. Susta tulee mahtava nainen, joka tulee rakentamaan tätä yhteiskuntaa. Tänään hän on nuori äiti. Olen saanut katsella hänen polkua ja huomasin, kun hän muutti omilleen. Hän on täällä Harjavallassa tutustunut häneen. Hän muutti jo tästä vähän muualle. Olen saanut nähdä, miten hän tulee uskoon tämän meidän seurakunnan työn kautta. Ja olen saanut nähdä, miten hän pärjää omillaan. Vaikka hänen lähtökohdat ei ole todellakaan mahtavat. Me saadaan tuo perjantai-iltaisin, hän on yksi siellä käynneistä. Me saadaan nähdä, mitä Jeesus tekee. Ja mä haluan sanoa sulle, tämä on mua puhutellut enemmän kuin mikään muu, kuin meidän Saara kerran antoi mulle palautetta. Äiti, se on niin kiva katsoa, ennen kuin sä tuut sieltä gospel-kuppilasta, kun saatiin intoa täynnä ja niin iloinen. En mä ollut itse koskaan huomannut tämmöistä. Mutta mä haluan kertoa sen sulle, että se on mahdollista, että sä sen Jumalan rakkauden viet sinne sun työpaikalle. Tai viet sinne, missä sä elät ja liikut. Ehkä sun työkenttä on aivan eri kuin mun ja niin se kuuluukin olla. Ei ole oikein, että me ollaan kaikki gospel-kuppilassa perjantai-ilta. Musta tuntuu, että siellä olisi liian tunkeita. Mutta mä haluan, että sä mietit sun motiivia, kun sä tuut sieltä, missä sä palvelet Jumalaa. Onko sun sydämessä sellainen olo, että vau, mä sain antaa jotain Jumala sun rakkaudesta siihen, kun mä palvelin. Tätä kannattaa kysellä. Mulla on ollut hetkiä, että ei ollut semmoinen tunne. Niin mä haluan siksi, mä itseltäni kyselen tätä aika ajoin. Ja mä kysyn Jumalta, mistä tämä johtuu, jos näin ei ole. Jos mä en koe rakkautta niitä ihmisiä, joiden kanssa mä oon tekemisissä. Mistä se johtuu? Ja joskus Jumala on näyttänyt jotain mun omassa sydämessä, mikä ei ollut kohdalla. Ja mä oon halunnut tehdä parannusta. John Bevere on sanonut, että meidän lahjamme on erilaisia. Yleensä Jumala antaa meidän saada satoa omaan kutsumuksemme puitteissa. Jeremian kirja 29.11. Sillä minä tunnen ajatukseni, joita minulla on teitä kohtaan, sanoo Herra. Ne on rauhan, eivätkä tuhon ajatuksia. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon.
Olkoon yhteiskunnassa mitä vaan, tulkoon uutisissa mitä vaan, niin tiedättekö minkälainen tulevaisuus meillä on? Vau, meillä on toivo, meillä on rauha. Ei niitä voi viedä kukaan. Jumala on ne luvannut meille uskoville. Mä oon oikeastaan vähän innoittuneempi tässä yhteiskuntatilanteessa kuin ennen, koska musta tuntuu, että se oikein niin kuin kuplii se Jumalan rauha ja toivo. Mitä toivottomampaa on uutisissa, mitä toivottomampaa on muualla, kun Jumala pitää lupauksensa. Ihan sama, mitä tekee eri kansakunnat meidän naapurissa tai taloustilanteessa. Ei niillä ole mitään merkitystä, koska Jumalan lupaukset on totta tänäkin aikana. Ja Raamattu lupaa, kuten aiemmin luimme, voittopalkinnon uskollisille palvelijoille. Mutta myös nämä uskomattoman toivorikkaat ja elämää antavat asiat jo nyt. Siis rauhan sulle ja mulle. Tulevaisuuden ja toivon. Vau. Wow. Ja mä haluan lukea Raamatusta voimaannuttavan lupauksen tai voimaannuttamia lupauksia koettelemuksen keskellä elämiseen. Mitä lupaa, Jumala lupaa niille, jotka on kestäviä ja voittavat? Jaakobin kirje luku 1 ja 2-4. Veljeni ja uskallan lisätä siskoni, kun mä niitä kerran on nyt saanut, niin mä haluan teillekin ja itselleni. Pitäkää pelkkänä ilona, kun joudutte moninaisiin koetuksiin. Tehän tiedätte, että teidän uskonne kestävyys koetuksissa saa aikaan kärsivällisyyttä. Ja muistan kerran, kun oli niin vaikeaa, että me Tommin kanssa sanoin, että tästä ei kerta kaikkiaan voi selvitä. Tässä menee pää jo ihan halki. Ymmärrätte siis, on, niin kuin joskus on se tilanne on niin vaikea, että mä en selviä. Niin sitten mä muistan, kun mä tokasin Tommille, että mut kuule, kyllä se kuule varmaan niin on, että me kiitellään vielä tästäkin joskus. Kun mä oikein menin niin yli jo, että tästä ei voi selvitä, tiedätte. Varmasti olette kokeillut tätä. Ja niin se on. Siitä tästä hetkestä, joka nyt kerroin, on aikaa jo about vähän vajaa 20 vuotta. Ja nyt kun mä sanon, ilman niitä kokemuksia, joissa me silloin elettiin, mä en olisi tänään tässä, eikä Tommi tekemässä näitä juttuja, koska varmasti jotain sieltä on jäänyt. Mutta tähän kohtaan, että mitä luin, että pidetään pelkkänä ilona, kun joudutaan koetuksiin ja tiedetään, että uskon kestävyys saa aikaan kärsivällisyyttä, niin sana elämään kommentaari Raamattu sanoo tästä näin, tästä jakeesta. Oman luonteen lujuutta ei voi tuntea ennen kuin näkee, miten toimii vaikeassa tilanteessa. On helppo olla ystävällinen toisille, kun kaikki menee hyvin, mutta ystävällisyyttä tulisi osoittaa myös silloin, kun itseä kohdellaan epäreilusti. Jumala tahtoo tehdä meistä hengellisesti täysi-ikäisiä ja eheitä, sen sijaan, että varjelisi meitä kaikelta kivulta. Koetukset voi nähdä mahdollisuuksina kasvaa. Vaikeuksien keskellä saamme kiittää Jumalaa siitä, että hän on luvannut olla aina kanssamme. Häneltä voi pyytää apua ongelmiin ja voimaa kestää niissä. Tarvitsemme myös kärsivällisyyttä. Voimme pyytää sitä Jumalalta, joka pysyy lähellämme ja auttaa meitä kasvamaan. Tämä on varmasti tuttu asia, mutta itse ainakin tarvin aina silloin tällöin muistutusta tästä asiasta. Jaakobin kirjeen ensimmäinen luku jae 12. Autua se mies ja lisään jälleen nainen, enkä usko tekeväni väkivaltaa Raamatulla. Eli autua, siis tämmöinen ylionnellinen, joka kestää koetuksen. Kun hänet on koeteltu, hän on saava elämän kruunun. Herra on sen luvannut niille, jotka häntä rakastavat. Siis kerta kaikkiaan oot todella oikealla tiellä, jos oot vaikeuksissa. Siellä vain me kasvamme jostain syystä. Voi että, kun Jumala olisi antanut helpomman tien, mutta ei antanut. Ja tästä kohtaa sana elämään kommentaari Raamattu sanoo näin. Elämän kruunu on urheilukilpailun voittajalle annettu voiton seppeli. Jumalan antama elämän kruunu ei tuo kunniaa ja loistoa tässä ajassa, vaan se on ikuisen elämän palkinto. Iankaikkinen elämä Jumalan yhteydessä. Voittajaksi pääsee, joka rakastaa Jumalaa ja pysyy uskollisena vaikeinakin aikoina. Aatelkaa, ei se nyt niin kauhean vaikeeta ole. Kun mä kenen on noissa urheilukilpailussa kovin usein missään voittajan palkinnon palleilla seissyt, mutta aatella, kun rakastaa Jumalaa, niin on jo luvattu tämmöinen voittopalkinto. Me tehdään joskus näistä hengellisen elämän kuviosta niin kamalan vaikeita.
Mutta nämä on ihan simppeleitä juttuja. Ensimmäinen Pietarin kirje, 4. luku ja 12-14. Ensimmäinen Pietarin kirje, luku 14, anteeksi 4 ja jakeesta 12. Rakkaani, älkää oudoksuko sitä tulen poltetta, jossa olette ja jossa teitä nyt koetellaan, ikään kuin teille tapahtuisi jotakin outoa. Päinvastoin, iloitkaa sitä mukaan kuin olette osallisia Kristuksen kärsimyksistä, jotta saisitte iloita ja riemuita myös hänen kirkkautensa ilmestyessä. Jos teitä pilkataan Kristuksen nimen tähden, olette autuaita, sillä kirkkauden ja Jumalan henki lepää teidän päällänne. Tämä on aika paljon sanottu, mutta tämä on Jumalan lupaus. Aina silloin tällöin on saanut kokea tätä. Mitä on olla sellaisessa tulen poltteessa, että tuntuu, että kaikki kärventyy. Silti saada kokea sellaista ihmeellistä jumalallista sisäistä vapautta. Se on jotain, mitä ei voi, niin kuin, ei voi muuta kuin sanoa, että se on Jumalan arvoa. Ja meille kaikille se on luvattu. Ei meidän tarvitse oudoksua sitä tulen poltetta. Siinähän me mennään. Mutta niin kuin siellä Sadrak, Meesak ja Abednego oli tulisessa pätsissä, kun Raamattu kertoo, niin siellä oli se neljäs, Jumalan pojan näköinen. Aattele, siinä tulen poltteessa ei he ollut kärventynyt, he eivät pysty tunnistamaan. Sinunkin pätsissäsi on Jumalan pojan näköinen, Jeesus Kristus on sinun kanssasi. Et sinä niin kuin luuhistu, vaan sinä saat tietää, että Jumalan henki lepää sinun päälläsi. Mä koen, että jollekin erityisesti Jumala haluaa tänään sanoa, että sä jotenkin oot niin hämmentyneessä tilassa sun vaikeuksien keskellä. Muista, Jumalan henki lepää sinun päälläsi. Se on jotain pyhää. Jos haluat olla yhtä Kristuksen kanssa, työn kuvaasi kuuluu myös kärsimys, aivan kuten hänkin kärsi sinun puolestasi. Olin aika nuori pieni tyttö, kun sanoi Jeesus, ota ihan mun koko elämä, tee ihan mitä haluat. Joskus nuoruudessa oli hetkiä, että muistan, että koki jotenkin semmoista yksinäisyyttä sen hengellisen kutsumuksensa kanssa. Äiti sanoi mulle, kaikki, jotka haluaa elää lähellä Jeesusta, joutuu tiettyyn yksinäisyyteen. Ehkä sinäkin oot jossain, kun en ajatellut tätä puhua, mutta nousi jostain, niin ehkä jollekin teistä, jotka YouTubesta katsotte tai olette täällä läsnä, elät ehkä jotain sellaista vaihetta nyt elämässäsi. Muista, Jeesus oli ristillä ihan yksin, mutta Jumala ei häntä hylännyt silläkään hetkellä, kun hän siellä riippuu. Hän on sinun kanssasi ja ymmärtää, kun kukaan muu ei voi samaistua sinun tilanteeseen. Kaikki epäoikeudenmukainen kärsimys tuottaa ajallaan siunauksen. Kuuntele loppu. Jos suhtaudut siihen Jumalan tavalla. Kaikki epäoikeudenmukainen kärsimys tuottaa ajallaan siunauksen, jos suhtaudut siihen Jumalan tavalla. Jumala myös vastaa sanastaan. Ja kun hän antaa lupauksen, voimme pitää asiaamme hoidettuna. Jumala ei lepertele joutavia. Hän puhuu asiaa. Ja kun hän jotain sanoo, ja niin kuin tiedämme, koko Raamattu on hänen sanojaan, hän tarkoittaa sitä. Ja hänen sanoissaan on auktoriteetti. Jesajan kirja luvun 46, jakeessa 10, Jumala sanoo, minun päätökseni pysyy. Mä olin valmistautumassa tähän saarnaan joskus viikkoja sitten. Ja mulla on vähän kiire, että ne viimeiset viikot, niin mä oon valmistautunut tähän jo viikkoja sitten. Ja kerroin Saaralle, että mä muuten puhun semmoisesta aiheesta seuraavaksi, kun Jumala pitää lupauksena. Niin Saara tuli sanoa, äiti, täällä olisi muuten hyvät sanat sun puheeseen. Minun päätökseni pysyy, näin sanoo Herra. Mulla on hyvä assistentti, siksi mulla onkin niin hyviä nämä puheet. No ei vaan, ymmärrämme. Jeesus on hyvä ja puheissa on välillä hyvää ja välillä huonoa. Mutta näin Jumala sanoo, minun päätökseni pysyy. Meillä on sellainen Jumala, joka ei niin kuin, muuta sitä mieltään, niin kuin meidän ystävillä saattaa olla joillain semmoinen ajatus. Tai itselläkin joskus ei ole niin varma, miten pitäisi tehdä.
Ja ehkä tuli luvattu, että mene, mutta en nyt sitten menekään. Tiedämme, tämmöistä tämä meidän vajavaisten ihmisten elämä, mutta Jumala ei koskaan tee niin. Kaikki, mitä hän on sanonut ja sanoo, hän pitää. Ja Jumala siis lupaa niille, jotka on kestäviä ja voittaa ihan kaikki sen elämä hänen luonaan. Kärsivällisyyttä, rauhan, tulevaisuuden ja toivo. Aika hyviä juttuja, eikö vaan? Kyllä. Sitten kolmanneksi. Miten Jumala lupaa pitää huolta meistä? Tämmöisenäkin aikana. Luetaan Jesajan kirja, luku 41, jakeesta 10. Jesajan kirja, luku 41, jakeesta 10. Älä pelkää, sillä minä olen sinun kanssasi. Älä pälyile ympärillesi, sillä minä olen sinun Jumalasi. Minä vahvistan sinua, minä autan sinua, minä tuen sinua vanhurskauteni oikealla kädellä. Ihania lupauksia. Jumala on luvannut auttaa, vahvistaa, tukea sinua ja minua, kuten tässä Raamatun kohdassa sanotaan. Ja tämä mun yksi lempi Raamatun lause Jaakobin kirjeestä 4. luvusta sen 8. niin kuin jakeen alussa on tämä, että lähestykää Jumalaa, niin hän lähestyy teitä. Mä oon viime aikoina aika paljon ollut sillä lailla viettänyt illalla ennen nukkumaan menoa aikaa, että mä makaan siellä jo väsyneenä ehkä sängyssä ja mä vaan oon hiljaa. Mä sanon, Jeesus, mä haluan olla tässä sun kanssa. Nuo palvona hetket on aivan mahtavia. Ei mulla ole sanoja useinkaan. Olla Jumalan kanssa. Lähestyä häntä. Hän lähestyy aina. Ja tiedättekö mitä? Silloin kun on Jeesuksen kanssa, niin ne on voimaannuttavia hetkiä. Ne ei ole koskaan mistään pois. Ne on mahtavia hetkiä. Tämä on mahtava lupaus, että Jumala on aina valmis lähestyä meitä. Ei tässä sanota, että silloin kun me ei ole epäonnistuttu, silloin kun me ei ole lyöty hanskoja tiskiin. Itse ainakin monta kertaa on ollut epäuskonen tai monta kertaa on tehnyt virheitä väärin, sanonut rumasti tai jättänyt tekemättä, mitä sydän tehdä. Silloinkin Jumala lähestyy meitä, kun me lähestymme häntä. Kun olin muistaakseni ekalla luokalla, muistui tämmöinen hauska tilanne mun elämästä, niin siinä meidän korttelissa asui yksi uskovainen poika mun ikäinen. Ja mä menin sitten kerran hakemaan häntä leikkimään mun kanssa. Ja mä en tiedä syytä, mutta kun mä soitin ovikelloa, niin sillä oli semmoinen talo, että mä näin, kun hän pakeni takaovesta tämä poika. Hän ei ollut oikein sillä tuulella, että naapurin tytön leikkiseura olisi ollut kelpaavaa. Ja mun tuli tämä tilanne mieleen ja mä mietin, että Jumala ei tee näin. Hänellä on aina aikaa sinulle ja hän on kiinnostunut sinusta. Ehkä joku sulle läheinen ihminen, joka toivoisit olevan jotenkin kiinnostunut sinusta. Tai seurakuntaperheessä toivoisit, että susta oltaisiin enemmän kiinnostuneita. Ehkä sulla on joku vaje joillakin alueilla, mutta muista, Jumala lähestyy aina sinua, kun sinä lähestyt hän. 5. Mooseksen kirja luku 31 ja 8. 5. Mooseksen kirja luku 31 ja 8. Herra itse kulkee edelläsi. Hän on sinun kanssasi. Hän ei jätä eikä hylkää sinua. Älä pelkää, äläkä säikö. Minusta tämä on tosi lohdullinen. Aattele, Jumala kipittää sun edellä koko ajan. Joskus kun on vähän huono päivä, niin voi kun muista sitä. Aatella, Jumala, tossa hän nyt menee mun edellä. Koko ajan hän on mun kanssa. Voi että mä välillä tykkään konkretisoida näitä simppeleitä juttuja, koska ne on niin abstrakteja ilman. Mä niin kuin näen kuvina kaiken mielessäni. Muutenkin mulla on näkömuistikin, se vähän mitä on, niin se on niin kuin näkömuistia. Et jotenkin, että ajattele ihan oikeasti, sulla on lupa miettiä jonain päivänä, kun sulla on niin kuin sellainen vaikeakin päivä, että ajatellaan, Jeesus tuossa kulkee mun edellä, hän on tässä minussa. Vau! Wow. Ja jotenkin jonkun kohdalla mulle tuli sellainen sisäinen niin kuin vahva tunne, että sä oot ehkä uskonut valheen, että Jumala on hylännyt sut. Sulla on niin vaikeeta ollut, että sun on vaikea uskoa, että Jumala ei ole sua hylännyt. Mutta usko Jumalan sana. Hän sanoo, hän ei koskaan sua hylkää. 4. pohditaan, epäilivätkö Raamatun ihmiset Jumalan lupauksia. Mun mielestä Raamattu on todella realistinen kirja.
ei Raamattu näytä vaan jotain semmoista niin kuin kiiltokuvaa, että miten ihmiset eli hienosti. Mä aloitin tämän semmoisilla aika mahtipontisilla teksteillä, miten Noa rakensi arkkia ja miten nämä Jumalan suuret sankarit niin sanotusti eli. Mutta Raamatussa on myös se toinen puoli, kuten tiedämme. Ja jokaisen ihmisen elämässä on ollut näidenkin, jotka mainitsin siinä alussa. Psalmi 78 ja 20. Psalmi 78 ja 20. Kyllä, hän kallion iski niin, että vedet vuotivat ja purot tulvivat, mutta voiko hän antaa leipää tai hankkia kansalleen lihaa? Voikohan Jumala? Ai että, kun mä oon tähän langennut monta kertaa. Te ootte varmaan paljon pyhempiä. Mutta mulla on niin monesti, no pystyyköhän Jumala? Miten tuttuja kysymyksiä. Jumala oli tehnyt siis autio, mä otin vain yhden jakeen, mutta Jumala oli tehnyt tätä ennen autiomaassa kansalle ihmeitä toinen toisensa perään. Jokainen päivä oli puhdasta ihmettä, keskellä ei mitään. Ja vaikka ne oli niin valtavia ne ihmeet, ja Jumala oli osoittanut kykynsä huolehtia kansasta ja kaikista tarpeista, oli kansan reaktio tämä. Voikohan Jumala voittaa tämän haasteen? Ehkä mietit tätä nyt oman elämäsi koukeroissa. Kansan kysymys ei ollut mun mielestä aido haastava, vaan se oli sekoitus epäuskoa ja kapinaa. En mä tiedä, miellättekö te näin tämän, mutta mä jotenkin näen tämän. Kuulen tästä semmoista vähän epäuskoa ja kapinaa. Jesajan kirja 46, jakeen 11 loppuosa. Jesajan kirja 46, jakeen 11 loppuosa. Minkä olen puhunut, sen minä myös toteutan. Mitä olen suunnitellut, sen minä myös teen. Mä tykkään tämmöisestä niin kuin jämäkkyydestä. Mä rakastan mun aviopuolisossakin, se on jämäkkä mies. Mutta mä en nyt kehu sitä, vaan mä kehun Jeesusta. Jeesus sanoo sulle tänään, minkä olen puhunut, sen minä myös toteutan. Mitä olen suunnitellut, sen minä myös teen. Tommikin voi sanoa näin mulle, mutta ei se välttämättä silti tee. Niin kuin ymmärrämme, se on ihminen vaan. Mutta mä rakastan silti häntä, mutta mä rakastan vielä enemmän Jeesusta. Siis meillä on niin jämäkkä Jumala. Ehkä sun isä ei ollut sellainen, että se piti lupauksensa. Sun on hirveän vaikea uskoa, että taivaan isäkä pitää. Kun se oli vaan ihminen sun isä, vaikka se olisi ollut hyväkin isä. Ja kaikilla ei ole isää ollenkaan, niin voi olla, tai ei ollut suhdetta isää, niin voi olla vaikea mieltää tätä. Mutta mä haluan sanoa, että mä oon rikottu niin kuin sinäkin. Täällä ei täysin ehjä ihmistä olekaan Jeesuksen lisäksi maan päällä koskaan kulkenut. Mä oon joutunut oman kipuni kautta miettimään, minkälainen Jumala on ja voinko mä en uskoa näihin Jumalan lupauksiin ja onko nämä nyt oikeasti totta. Mutta mä oon huomannut, mitä enemmän mä oon tutustunut Jeesukseen Raamatun kautta ja ihan käytännön elämässä kokeillut, toimiiko tämä Raamatun kohta, niin mä oon todennut, että kyllä nämä on niin kuin ne on kirjoitettu, nämä Jumalan sana. Ja edelleen hapuilen ja välillä etsin sitä. Tai välillä teen sitä, että mä rukoilen niin, että mä otan Jumalan sanan kohdan ja mä sanoin, näin sanotaan. Näytä, toimiiko tämä? Tiedättekö, kyllä se toimii. Mä oon monta kertaa huomannut se. Testakkaa, hyvä ihminen, hyvät ihmiset. Tämä on ihmeellinen Jumala. Ei kai Jumala voi auttaa tässä mun asiassa tänään. Ei kai sentään. Mulla on niin kamala juttu, ei tämmöisessä. Niin me usein kysellään. Mutta Jumalan vastaus on aina, se on jämäkkä. Se on muuttumaton, se on järkähtämätön. Minä voin aina ja kaikkialla. Ihmisten ja kansakuntien kohdalla pienissä ja valtavissa ongelmissa. Parasta ennen päiväystä ennen, mutta myös sen jälkeen. Jumala voi. Jeesuksen toistuva haaste oli, uskotteko, että minä voin sen tehdä? Raamattu kertoo, että Jeesus meni Nasaretin synagogaan, niin kuin hänen tapansa usein oli, voi että mä olisin halunnut olla siellä mukana, vaan miettinyt monta kertaa. Ja sitten uskonnollisen täysi-ikäisyyden saavuttanut voitiin kutsua siihen aikaan lukeen Herran sanaa Jumalan palveluksessa. Niin näin tapahtui myös Jeesukselle. Hänelle annettiin profeetta Jesajan kirja, josta hän valitsi tekstin luettavakseen. Oi että mä olisin halunnut kuunnella siihen sitä, mutta mä vaan kuvittelen nyt sen tilanteen.
Ja tämä Jeesuksen lukema teksti ennusti tulevasta Messiasta. Eli hänestä, joka vapauttaa, armahtaa, antaa kaiken anteeksi ilman ehtoja. Luettuaan Jeesus ojensi kirjakäärön sit avustajille ja valmistautui puhumaan Herran sanasta. Kaikki, jotka siellä synagogassa oli, ne odotti tarkkaavaisesti Jeesuksen puhetta. Ja sitten luetaan, mitä tapahtui. Luukkaan evankeliumi 4. luku ja 20 ja 22. Silloin hänelle Jeesus alkoi puhua. Siis Luukas 4, 21. Heille, tänään tämä Raamatun kohta on toteutunut. Teidän korvienne kuulen. Kaikki antoivat hänestä hyvän todistuksen ja ihmettelivät niitä armon sanoja, jotka hänen suustaan lähtivät. He sanoivat, eikö tämä ole se Joosefin poika? Synagogan vieraat näkivät luvatussa Messiassa vain Joosefin pojan, eivätkä uskoneet. Monet katsoivat ja katsovat vieläkin Raamatun sanan puhuja, eivätkä usko. Jumala on uskollinen lupauksissa. Jumala on mahdottomuuksien Jumala. Hän antaa ihmeitä, kun ihminen ei voi auttaa. Jumala on valinnut minut ja sinut olemaan todistuksena tunnottomalle ja liikkumattomalle maailmalle. Kun kävelee tuo katuja, niin välillä tuntuu, että ihmiset tulee kuin patsaat vastaan. On ihana, kun saa hymyillä heille ja osoittaa Jumalan rakkautta. Siellä on niin paljon semmoista tunnottomuutta ja liikkumattomuutta tässä ajassa, jossa me eletään. Jeesus kutsuu meitä antamaan hänen tehdä avoimesti se, mitä hän lupaa. Kuulit oikein? Jeesus kutsuu meitä antamaan hänen tehdä avoimesti se, mitä hän lupaa. Sinun kautta ja minun kautta. Ensimmäinen Mooseksen kirja 15. luku jae 3. Ensimmäinen Mooseksen kirja 15. luku jae 3. Ethän sinä ole antanut minulle jälkeläistä, sanotaan tässä, kun Abraham epäili. Tämä uskon sankari makaa monet rankkasateet ja ulvovat hiekkamyskyt kokeneen telttansa päällä. Oi oi, Abraham ei uskonut. Ei Job, ei Gideon, ei Mooses, ei Jaakob, ei Jeremia, ei Pietari, ei Paavali. Tuomaksesta puhumattakaan. Mutta Jumala oli jokaisen heidän kohdalla totta, kuten Raamattu sanoo. Hän piti lupauksensa heidän kohdallaan ja hän pitää myös sinun kohdallasi. Epäile tai et, Jumala pitää lupauksensa. Psalmi 115 jae 3. Psalmi 115 sanoin oikein jae 3. Meidän Jumalamme on taivaissa. Kaiken mitä hän tahtoo, hän tekee. Jumala tahtoo siis parastasi, jos et vielä tiennyt. Jumala haluaa aina sun elämässä sun parasta. Hän on kaikkivaltias, joka ajattelee lakkaamatta, mitä hyvää hän voisi sinulle tehdä. Raamattu kertoo, että hän on piirtänyt elämäsi kauniit ääriviivat ja sykähdyttävät yksityiskohdat jo ennen kuin sinua olikaan. Vau! Oot upea luomus. Hän käyttää voimiaan intohimoisella tavalla johdattaakseen sinua rakkaudessaan. Miljoonan taalan kysymys ei kuulu, pitääkö Jumala lupauksensa. Sen sijaan suuri kysymys on, perustammeko elämämme Jumalan lupauksien varaan, kuten tekivät Raamatun naiset ja miehet. Yhteenveto tästä Jumalan pitää lupauksensa puheesta on. 1. Mitä Jumala lupaa ilmaiseksi? Uskon armosta, jos vastaanotamme Jeesuksen syntiemme sovittajaksi ja elämämme Herraksi. 2. Mitä Jumala lupaa niille, jotka ovat kestäviä ja voittavat? Voittopalkinnon, ikuisen elämän taivaassa ja jo maan päällä rauhan, tulevaisuuden ja toivo. Huikeita juttuja. 3. Miten Jumala pitää huolta meistä? Hän vahvistaa, hän auttaa, tukee, on aina käytettävissä, kun lähestymme häntä, eikä koskaan hylkää meitä.
upeita juttuja. Ja neljäs, epäilivätkö Raamatun ihmiset Jumalan lupauksia? Kyllä epäilivät. Mutta Jumala piti silti lupauksensa heidänkin kohdalla, ja hän pitää myös sinun kohdalla. Lukkaan evankeliumi 21 ja 33. Taivas ja maa katoavat, mutta minun sanani eivät koskaan katoa. Lopetan seuraavan laulun sanoihin. Min lupaapi Herra hän täyttävi sen, ei sanansa pettää voi koskaan. Ain Herramme sana on horjumaton, on vahvempi taivasta maata. Jos uskon mä vaan, niin kokea saan, ei koskaan mua pettää hän saata. Aamen. Tällainen mahtava Jeesus on tänään täällä ja nyt käydään rukoilemaan. Ja jos sulla on joku asia, missä sä tarvit Jeesuksen kosketusta, niin voit vaikka nostaa käden merkiksi, että täällä on minulla asia. Suurimmalla osalla meistä on joku asia, missä me tarvitaan Jeesuksen kosketusta. Jeesus on täällä myös tänään parantaja. Ja hänessä on kaikki se usko, mikä meiltä puuttuu. Se on jo hänessä, se on varmasti jo sinun sisälläsi, mutta rukoillaan, että Jumala saa aivan kuin aktivoitua kaikki se hyvä, mikä hänessä on, niin meidän elämässä. Kiitos Jeesus, että sinä olet tänään täällä. Kiitos Jeesus, että sinä olet myös parantaja täällä. Ja mulle näytetään nyt niin kuin jonkun syöpäsolu ja niitä imettäisiin niin, että ne pienentyy ja lopulta katoaa. En tiedä, kenen kehossa on syöpäsoluja, mutta kiitos Herra, että sinä tänään parannat jonkun syöpäsolut, teet ne niin pieneksi, että ne katoaa. Hallelujaa. Kiitos Herra, että sinä hoidat meidän elämässä niitä asioita, jotka tänään tuntuu meistä mahdottomilta. On niitä meidän elämänkouluja, vaikeuksia, ongelmia. Herra, kiitos, että sinä olet niissä. Sinä olet kulkemassa edellä jo valmistanut tien, aivan kuin ulos pääsyn sieltä kiusauksista, vaikeuksista, ongelmista. Kiitos, että sun käsi riittää ja ulottuu myös niihin meidän lähemmäisten elämään, joita me kannamme tuskana ja murheena sydämellä. Mutta kiitos, että ennen kaikkea sinä annat synnit anteeksi ensimmäistä kertaa ja uudestaan. Vaikka ne olisi miten verenpunaiset, purppuran väriset. Kiitos Herra, että kaikenlaisesta liasta sinun veresi riittää puhdistavaan. Kiitos Herra, että me saadaan siunata todella tuota Pakistanin kansaa ja iloitaan, että veljemme siellä on saanut tehdä työtä. Me kiitämme ja saadaan siunata Israelin kansaa ja kiitämme siitä, että meillä on siellä se ystävyysseurakunta Jerusalemissa, Even Israel. Me siunaamme nyt siellä, minäkin vielä haluan siunata Annelia siellä ja koko ihanaa Lemeskiinin Ludmila ja Nikolaita ja sitä koko työtä siellä. Herra, tahdon kiittää, että Tiina Puustelin olet kutsunut lähetystyöhön ja tulee se päivä, kun hän lähtee ja me siunaamme häntä tänään tässä vaiheessa hänen kutsumustaan. Ja kiitos siitä, että olet kaikkien meidän kanssamme ja rukoillaan, että tässä seurakunnassa on aivan mahtava seuraava pastori. Valmistetaan tietä hänelle, Jeesus. Kiitos, että sinä hänen sydäntään vahvistat ja annat seurakunnan johdolle ymmärryksen, kuka se on. Me iloitaan siitä, että sinä jäät siunaamaan meidän tulevan viikkomme ja ensikin viikon nämä selöytyi missiotilaisuudet, lauantaina nuorten tilaisuuden ja sunnuntaina kaikenikäisten tilaisuuden. Ja me iloitaan, Jeesus, että sinä tänäkin päivänä pelastat syntisiä, parannat sairaita, vapautat erilaisista kahleista. Myös meidän maassamme tämän mission aikana. Tätä pyydämme Jeesuksen, Kristuksen nimessä ja veressä. Aamen. Olkaa siunattuja. Kiitos Annukka tästä rohkaisevasta sanasta ja omistetaan itsellemme näitä Jumalan mahtavia lupauksia. Nyt on vaan semmoinen tilanne, että Jumala on johdattamassa näitä suompäitä eteenpäin täältä meidän seurakunnasta toisiin tehtäviin. Ja mä voin tässä ennakkoon ilmoittaa, että meillä on sitten lähtöjuhla tulossa tuossa marraskuun alussa, eli 6. päivä
Marraskuuta kello 11 vietetään lähtöjuhlaa täällä. Voitte merkitä kalentereihin ne muistiin. Ja ensi viikosta on meillä rukous- ja paastoviikko. Ja löydätte seurakunnan ohjelmasta nämä rukoustilaisuuksien ajankohdat. Ja Annukka jo tuossa rukouksessa mainitsikin, että viikonloppuna on myös sitten tämän Se löytyi -tapahtumat. Eli nuorten tapahtuma lauantaina. Ja sitten kirkossa yhdessä, Harjavallan kirkossa yhdessä kansanlähetyksen kanssa, niin on sunnuntaina kello 16 Se löytyi -tapahtuma. Tervetuloa kaikki mukaan ja tuokaa ystävienne myös mukananne. Tässä vaiheessa, ennen kuin laulamme loppulaulua, niin tahdon toivottaa teidän kaikkien tulevaan viikkoon runsasta Jumalan siunausta ja varjelusta ja myöskin kaikille, jotka myöhemmin katsotte YouTuben kautta, siunausta elämäänne. Ja yhdessä lauletaan lopuksi sieltä Laulun aika-osiosta, kirjan lopusta, numero 112, Jumalan rauhaa. Tänään ystävää.